Tervetuloa jälleen kerran Videospacein toimitukseen ja tänään ollaan jälleen kerran Abbasin kanssa katseltu vähän elokuvia. Tarkalleen ottaen 2 kappaletta. Morjesta munkin puolesta ja tosiaan Heroic Trio, ensimmäinen osa ja se jatko-osa Executioners. Mm. Ja eka osa niin tieten niin on ohjannut tää Johnny Toe. Joo, eli ollaan palattu Aasiaan. Eli tämähän on aika lailla niin kuin kuuluisa, siis semmoinen aasialainen toimintaelokuva, tupla kaksikko kyllä tämä. Että, ja niin kuin, ehkä niin kuin merkittävän tämän tekee niin kuin ehkä ennen kaikkea se, että tässä on 3 naista niin kuin tällainen pääosissa. Ja supertähtiä. Ja vielä tähänkin aikaan, eli Michelle Kahn, Maggie Cheungi ja sitten oli tämä Anita Mui. Michelle Yeoh varmaankin. Joo, mutta sen toinen nimi on Michelle Kahn. Okei, mutta varmaan paremmin tunnetaan nykyään Michelle Yeohina. Ja Michelle Yeohhan on tehnyt uraa kyllä ihan USA:ssakin. Että varmaankin, Oscar-voittaja. Niin, että parhaiten muistetaan varmaankin nyt ainakin tällä lähivuosina niin tästä Too Much Too Often. Joo. Ja aina vaan lisää. Mutta sanotaan länsimaalaisille ehkä se niinku läpimurto tämä elokuva, eli tämä Hidden Dragon ja Crouching Tiger, mutta kuitenkin joo, mutta kuitenkin meille tämä oli jo paljon aikaisemmin kuin ennen kuin näistä puhuttiin. Joo, eli tämähän, ollaan tämä nähty kyllä aikaisemmin. Tämä julkaistiin Suomessa VHS:llä nämä molemmat Heroic Trio ja Execution. Mulla oli jossain tuo kellarissa, mutta en nyt käynyt hakemaan sitä tätä varten, mutta mun mielestä ne oli Suomen kunnollispalveluun julkaisen. Ja toinen taisi olla tuo Execution, tuli mun mielestä paljon myöhemmin, se oli Rakkautta ja Anarkiaa VHS. Ja kyllähän se niin täytyy sanoa, että kyllä se silloinkin teki vaikutuksen tämä Heroic Trio kyllä, mutta sitten tämä Executioners oli vähän pettynyt. Mutta käydään nyt se eka juoni läpi siis. Joo, kyllä. Eli siis hyvin yksinkertaistettuna juonihan on siinä, että tässä on 3 tämmöistä supervoimia omaavaa naista. Että siinä on Wonder Woman, ei ole yhteyttä, Marvel on yhteyttä. Se oli Anita Muin esittämä. Joo, sitten on näkymätön muija. On Michelle Yeoh. Yes. Ja Maggie Cheungi oli sitten Teeth Catcher, joka oli semmoinen niin kuin palkkasoturi. Joo. Ja sitten tässä on sillä lailla, että tämä Michelle Yeohin esittämä, tämä näkymätön muija, niin se työskentelee semmoiselle jokin ihme keisarille, joka asuu viemäreissä. Niin kuin helvetin ja maan niin kuin välimaassa. Niin, ja se haluaa, että hänelle kaapataan sitten tämmöisiä vastasyntyneitä tyttövauvoja. Eikä poikavauvoja. Oliko se poikavauvoja vai? No, kuitenkin vauvoja niin, että niistä tulee seuraavien sukupolven sotureita sinne. Joo. Ja myös sitten tämä Wonder Woman, niin on se, hänen miehensä on tämmöinen tiedemies, joka on kehittelemässä tämmöistä näkymätöntä kaapua sitten, joka on ilmeisesti valmistunut hänen tietämättään kuitenkin vähän aikaisemmin, koska muuten se on... Eikö Wonder Woman, mies oli kyttä. Kyttäpäällikkö. Sekoitin, siis tarkoitin tietysti näkymätöntä naista, että sillä on se näkymätön teko. Näkymätön viitta siinä, ja sitten on tämä kytän kanssa naimisissa oleva tämä Wonder Woman. No, eräiden sitten tämmöisen juonenkäänteiden johdosta nämä sitten lyöttäytyy yhteen sitten tätä viemäri keisaria vastaan sitten. Ja ihan oikeasti siltä, mitä me äsken teille kerrottiin, niin tämmöinen genre varmasti niin kuin voi sanoa, että tämä on seikkailua, toimintaa, fantasiaa, kyllä, kauhua. Kyllä. Eli niin kuin nämä kaikki 4 on sekoitettuna siihen vähän komediallisia elementtejä, niin me saadaan Heroic Trio. Ja loistava sellainen. Me niin kuin voi sanoa, että niin kuin toimintakohtaukset on niin kuin ensiluokkaa. Ja me puhutaan kuitenkin 90-luvun niin kuin todella alusta, eli 93. Ja sitten tämä ei ole länkkäreillä ollut niin hirveässä tiedossa, tämä liitelyporno, niin sanotusti. Joo, tässä on todella paljon näitä niin sanottuja tämmöisiä taikuusvuksia kohtauksia. Joku niin kuin liitelee, selvästi vajerin avulla liitelee niin kuin ilmassa tällä. Mutta tämä on kuitenkin silleen niin kuin nykyaikaan tai ehkä niin kuin lähitulevaisuuteen sijoittuva tällainen, että niin kuin se on semmoinen asia, mikä tässä vetoo mua paljon enemmän kuin esimerkiksi sitten tämä Hidden Dragon, Crouching Tiger. Niin, ja kun se oli enemmän semmoinen, että se niin kuin meni kaikille. Niin. Ja tämä oli kuitenkin tarkoitettu aikuisille. Tämä ei ollut lapsille tarkoitettu. Joo, ei. Kyllä tämä sen verran niin kuin
virinen ja väkivaltainen on, että kyllä tämä selvästi on siitä vähän korkeampaa ikärajaa haettu kyllä tässä, että verta lentää suusta ja kun ammutaan lentää verta ja kaiken näköistä muuta muskataan. Ja mä tykkäsin siitä lopusta, kun se itse pahis niin kuin päätti niin kuin liimautua kiinni siihen Wonder Womaniin, vaan näkymättömään naiseen liimautua kiinni ja sitten se niin kuin alkoi niin sanotusti vetelemään porukkaa turpaan silleen, niin kuin, että se oli liimautuminen sinne ja niin. Oli aika omaperäinen. Sieltä ei nyt ihan äkkisiltään ole nähnyt tällaisia kohtauksia. Niin siis tässä on hyvä katsojallekin mainita se, että se oli tulipallossa se palo luurangas. Vähän niin kuin tämän Terminaattorin näköisen. Sitten se niin kuin liimauttui siihen yhteen hahmoon, että se pystyi niin kuin nyrkkeilemään tällä. ihan hauskoja ideoita. Ja siis muutenkin tässä on paljon niin kuin mielikuvituksekkaita ideoita. Eli Anthony Wong näyttelee tässä sellaista vähän kummallista henkivartijaa. Niin se piti huolen siitä paholaismimmistä, joka siis oli vähän niin kuin sen oikea käsi. Niin, ja sitten se syö omia sormiaan. Joo, ja ammuskelee nauloja niin sormen tyngistä. Joo, ja sitten sillä on semmoinen, mikä kiinalainen kiljotiini, semmoinen, tiedätkö, mikä heitetään päähän. Joo. Heitetään semmoinen kori, mikä heitetään äijän päähän, ja sitten kun kiskasee, niin pää lähtee irti. Ja myöskin se menee siinä yhdessä kohtauksessa. Tässä on niin kuin sekin on se, että mikä on ehkä suunnattu vähän isommille ihmisille, on se, että siis tässä kuolee aika paljon sivullisia. Joo, niin on. Se, missä Anthony Fong on kaapannut sen juna-asemaan sitten, ja sinne menee Heroic Dreamen ja pelastaa. Ja siis hienosti tehty se, että veturi tulee seinästä läpi. Ja siis tämä on justiin sellainen, tuntuu, että tämä on aika ison budjetin elokuva kyllä ollut sitten. Että me ei löydetty mitään sellaista niin kuin konkreettista niin kuin tietoa budjetista tai... Joo, sitä oli yllättävän vaikea löytää tietoa. Mutta kyllä sen näkee, että tässä on niinku selvästi käytetty mielikuvitusta ja rahaa, että ne on loihdittu. Joo, ja se... Mä en tiedä, mikä noissa Hongkongin fiksaatioissa on, että ne tykkää lasten sairaalassa räjäytellä paikkoja. Että tämä ei ole todellakaan ensimmäinen leppo, minkä mä oon nähnyt, missä niin paikkaa pistetään lasten sairaalassa. Joo, siis me oltiin ihan, että onkohan toi sama sairaala, missä Hardboiled, se edusta kuvattu. Saattaa hyvin olla. Ihan saman värinen, ihan sama, niin kuin, ja oli, ei mitään, siis hienosti on kuvattu ja tälleen, mä sanon niin kyllä, joo, mutta siis tämä, niin kuin, että kun mennään niin kuin lastensairaan, ja totta kai se räjäytellään se yksi reikä, ja sitten sitä yhtä vauvaa heiteltiin niin kuin ympäri ämpäri, ja mä niin kuin, just sä sanoit, että varmaan olisi kuollut. Eikä se vauva kuollutkin sitten, mutta ei se ennen niin kuin sinne lentelyyn kuollut, vaan siihen, että se on sun pää jokin naulaa. Niin. Joo. Niin oli. Niin ja muutenkin siis tässä oli niitä semmoisia lapsia, mikä söi ihmislihaa ja ne räjäytettiin dynamiitilla. Niin se kusi housuista. Niin oli. Mikä oli leikattu. Joo, britti VHS on leikattu 4 sekuntia. Missä lapsia, vauvoja ja lapsia kyllä räjäytetään, mutta auta armeija siis joku pissii. Niin, niin se on pissaa otettu housuja, pois. Kun sä kuolet niin kuin pelasun. No okei, okay. Anyways. Mutta siis sillä aika niin kuin... Pöliä elokuva, mutta siis siinä kuitenkin sellainen niin kuin vauhdikas ja ihan viihdyttävä hauska elokuva. Joo, ja siis hyvän näköisiä kolmikko, todella kaunis kolmikkoja. Kyllä, kyllä. Joo, ja siis kyllä meikäläisen suosikin, kyllä se on Maggie Cheungi. On, joo. Niin. Sekin on, hän on lopettanut näyttelyuran 2013. Eli me nyt laskettiin, että oliko se just sitä taidetta, kun se Kiina Kiinan alle toi Hongkongi taas meni, että onko hän siinä ollut niin kuin jotain tekemistä sen asian kanssa, että hän ei enää vaan yksinkertaisesti pääse mutta tekemään. Siis, sitten se oli mulle uutta tietoa, niin kuin, ehkä jollekin siellä kuvaruudun takanakin, mutta siis se, että Maggie Cheung on näytellyt Inglourious Basterds, se Tarantino film, mutta se kohtaus on leikattu siitä kokonaan pois. Tämä oli mulle uutta tietoa, mä olin wow shit, niin kuin, ja mä haluaisin nähdä sen. Kyllä, kyllä, koska nyt puhutaan ihan oikeasti maailmanluokan tähdestä, niin kuin, ja hyvä näyttelijä kyseessä, ja todella kaunis, ja ei se jää pelkästään siihen ulkokuoreen tosiaan, että hän osaa myöskin näytellä. Hän on semmoinen niin kuin babyface, siis semmoinen... Ajaton. Niin. Ja sitten helvetin taitava. Hän on sit myöskin, hän on käynyt Jackie Chanin stuntikoulun läpi, että Chani hänen kanssa olisi muuten yhteistyötä tehnyt. Joo. Ja kyllähän se on monessa ottanut osumaakin Jackie Chanin filmissä. Se on ainakin Polistorissa niissä loppukommelluksissa. Se kolauttelee vähän väliä kaalinsa. Siinä oli varmaan se pahin onnettomuus sattu tuossa Polistori 2, kun se juoksee niitä kaatuu niitä semmoisia rautahyllyjä tällä ja siis se oli väärin laskettu. Vittu se jäi vähän väliin. Suoraan päähän tuli se semmoinen joku ja se lähti sairaalaan siitä kyllä.
Mut any case, Heroic Trio, niin siis... Tähdet pitäisi antaa. Tähdet, väitetään. Joo, kyllä mä sanoisin, että ei tää nyt ihan 4 tähteä ole. Ja siis vähän... Jos te alatte kattoon tätä, niin siis ottakaa nyt oma aika. Siis pitää vähän niin kuin, tiedätkö, saada semmoinen Hongkong-moodi päälle. Joo. Että menetä. Tässäkin on aika paljon sellainen hahmoja, ja sitten tosi nopeasti välillä tässä Kriterion 4K-levyssä, niin tosi nopeasti tuntuu menevän nämä tekstit aina välissä. Että okei, vittu, hei, ho. Niin kuin pikkasen vähän, mutta siis... Mutta fakta se, että niinku, tämä on... Kyllä, 3,5. Joo, vahva 3,5. Melkein 4 tähteä. Melkein. Me ollaan ihan samaa mieltä kumpikin oltu. Mm. Puhutaan kuitenkin tuosta leffasta samaan aikaan, kun me katsotaan. Mm. Ja tälläin näin. Niin... Joo. Että tämä oli mukavan pituinen. Tämä ei ollut liian pitkä. Tämä oli just vähän alle 90 minuuttia. Ja mä voin sanoa kyllä, että... Muutama hassu keppana ja katot, varmasti varmaan menee sillä lailla hyvin alas kyllä. Ehkä en suosittelisi katsoa näitä niinku kahta niinku ihan niinku sellainen ihan putkeen näitä, koska niinku tämä kakkonen sitten, jos aletaan siitä puhua, tämäkin tuli vuonna 1993 ja tässä on Johnny Toon lisäksi ohjaajana myös Jin Siu-tung, eli Jin Siu-tung varmaankin parhaiten muistetaan Aave-soturista ja Chinese Coasterista ja sitten Terrakotta-varjoista kyllä. Niin ne on sitten yhteistyönä ohjannut ja me mietittiin sitä, että voisiko tässä olla takana se, että niinku nämä on tullut samana vuonna kuin 93, joo. Että ne on niinku tosi nopeasti kyhännyt tämän jatko-osan kasaan. Mitään todistetta jälleen kerran me ei löydetty tälle, että näin olisi käynyt. Ainoa vaan, että mitä me niinku huomattiin, että se kyttälaitos on todennäköisesti sama asia kuin se lasten sairaala. Joo, siis okei, okay, siis, okay, lähdetään nyt alusta, niin Executioners, niin se sijoittuu ilmeisesti ydinsodan jälkeiseen aikaan, ja siellä on vesi on kultaakin kalliimpaa, että siellä niin kuin metsästetään niin kuin puhdasta vettä, mikä ei ole säteilystä, niin kuin, ei ole säteilyä saastuttamaan. Sitten siellä on joku tämmöinen vesiyhtiö, joka sanoo, että joo, vittu, te paska, satana, vesijohdot on ihan paskaa, se on satana, säteilypaska vettä, te ette satana voi juoda sitä. Ja sitten nämä Heroic Trion tyypit, ne on niin kuin tai esiosasta ne on tutustunut siinä, ja nyt ne on niin kuin hyvää pataa siinä, ja vähän niin kuin eri aloilla on töissä, mutta niin kuin kuitenkin niin kuin on hyvää pataa siinä. Ja... Sitten sotilasjunta astuu siihen esiin, yrittää kaapata sen vesijohdon ja sitten onkin niin, että niin kuin nämä sotilasjunta sitten lähtee mukaan semmoiseen näin, että saadaan se yksi demoni siitä helvetin ja maan välimaastossa saadaan sinne presidentiksi. Ne niin kuin, tässä kaapataan presidentti välillä. Ja... Joo, siis hirveästi aineksia. Siis tässä oli varmaan 1000 eri juontekuvia ja me pohdittiin ihan oikeasti vielä tunnin kohdalla, mitähän vittua tässä niin kuin, tapahtuu tässä elokuvassa. Niin. Niin kuin. Ne oli niin, kuin, niin vitusti äänkeinyt tätä juonta täyteen, että niin kuin, teetkö sä jossain vaiheessa, että hei guess what, me unohdin, vittu tämä on toiminta elokuva saata. Niin. Siis oikeasti niin kuin, en tiedä johtuiko se siitä, että me katsottiin nämä ihan putkeen. Niin kuin, että niin kuin... Toinen on hyvä ja toinen ihan täysin luokaton. niin, ei, mutta siis tarkoitan sitä, että, niin kuin, vittu, että tämä tuntuu niin erilaiselta filmiltä. Siis tämä tuntuu niin, siis tämä on ehkä jopa realistinen elokuva verrattuna tuohon ensimmäiseen. Kukaan ei juuri hyppele tässä. Paitsi sitten ihan lopussa, tiedätkö, että niinku joo, niin ne on yhtäkkiä kadottanut ne supervoimansa. Niin. Siis niinku ja siis niinku siis se yksi joutuu linnaankin vielä. Millä vitulla sä joudut linnaan noilla taidoilla? Niin mä en oikeasti tiedä niinku päättikö se vaan yhdessä vaiheessa. Okei, nyt mä pakenen täältä. Niin. Vai siis oliko se saiko jostain jotain voimaa? Siis, niin. Vittu, kato kun siihen tulee ongelma se, että niinku vittu sun aivot ei yksinkertaisesti enää niinku rekisteröi tätä. Että, okei, vittu täällä on Ching Chong Bong Bong Ping Bong. On näitä niinku vittu erilaisia instansseja, ketä siellä niinku pyörii ympäri ämpäri. Kaikilla on niinku erilaiset motiivit. Sitten niinku jossain vaiheessa tulee se vaan se valitettavasti katsoja se vaihe, että Ei vaan enää vittu jaksa kiinnostaa. Ei vittu kiinnosta. Siinä oli oikeasti niin, että nämä mimmit oli niin kuin yhdessä kuvassa sen lopputappelun ja sitä ennen ehkä noin 2-3 minuuttia. Joo. Ja sen jälkeen on kadonnut kaikki omille teille, millä tapahtuu omia asioita. Minuutti vittu kerrallaan. Joo, siis ne kaikki lähtee niinku omiin seikkailuihinsa ja siis niinku sitäkin epäiltiin, että niinku, okei, tässä on sen takia 2 ohjaajaa, että niinku, ne on voinut samaan aikaan eri paikoissa kuvata, tiedätkö, yhtä naisnäyttelijä. Ja vielä sekin niinku, siis tuntuu, että tämä on tosi nopeasti tehty ja myöskin niinku, siis tehty halvalla siinä mielessä, että niinku,
Soramontulla kuvattu niin, yksi kohtaus. Ihan niin kuin, sinne siis, on vaan ajettu yksi sotilasauto. Niin, tässä on kauheasti niin kuin erilaisia lokaatioita. Niin. Niin, että se on se yksi aukee, yksi soramonttu ja sitten kaikkea toimisto, jotain toimisto niin, sisällä yksi, ollaan. Yksi kirkko. Niin, that's it about. Niin, mutta okei, okay, mutta siis kyllä se nyt vähän ehkä paranee sitten loppua kohti, kun siihen tulee oikeasti muutama niin. Ihan ok action-kohtaus. Se oli hyvä se lävisty siihen, se oli ihan ok. Se oli hyvä. Mm. Ja sitten se ihan viimeinen tappelu sitten, missä on myös Antoni. Niin, ja sitten tulee käsi, tulee... Ne. Mä en nyt mainita, tämä on kuitenkin spoilerivapaa. No siinä on yksi hahmosta kuolee sillä, että käsi lyödään rinnuksista läpi ja sitten se... Irti. Repii semmoisen nuolen, missä on niinku räjähdepanos. Niin, että siis se nyt vähän ehkä niin kuin antoi sillain niin kuin pientä, niin kuin, että okei, nyt mä herään tässä. Mutta niin kuin se pointti on just se, että niin kuin, älä nyt, kun sä teet niin kuin jatko-osaa tuollaan niin kuin kohtalaisen vauhdikkaalle elokuvan, niin sun pitäisi vähän rytmittää sitä eri lailla kuin se, että niin kuin pakataan kaikki niin kuin siihen niin kuin ihan viimeiseen niin kuin tyyliin 10 minuuttiin niin kuin nämä parhaimmat jutut. Niin kuin, vittu oikeasti. Ei, siis, niin kuin eniten mua niin kuin jäi ärsyttämään se, että niin kuin palstatilaa sai nämä taustahaamot, jolla ei ollut niin kuin loppuviimeksi. Joo, joo. Siis niin kuin tuntuu sitä, niin kuin että niin kuin säkin jossain vaiheessa sanoit tuossa, kun katsottiin, niin. Että ihan niin kuin nämä Heroic Trio niin kuin olisi niin kuin, vähän niin kuin jälkiajatus, että niin kuin, ne on tehnyt tätä filmiä Executioners. Mm. Ja sitten, että oi vitsi, mutta vitu hyvä idea keksin tuossa eilen, kun oli paska. Mm. Niin, että... ei yhdistetä tätä Heroic Trio. Niin, pistetään tähän Heroic Trio tähän mukaan, että hei, meillä on nämä kaikki käytössä. Kuvataan niille vaan niin kuin tämmöinen oma seikkailu. Mm. Ja tämä ratkaisee meidän senkin ongelma, että tämä eksekutiivis on vähän liian lyhyt. Joo. Niin. Niin kuin... ei. Tuskin se nyt ihan noin on mennyt, mutta niin kuin, siis, siltä se välillä tuntuu, kun siis katsoo tuossa tommosia. No mä annan tälle todella heikko 2 tähteä. Mä en viitti antaa pienempää, koska tämä on kuitenkin niin kuin... Tässä oli hyviä toimintakohtauksia 2. Mm. Ja niin kuin, ne on jo silleen, että se ei vittu... olisi siellä nollissa, että kyllä mä tänne todella heikko 2 annan, että tämä olisi voinut olla jopa 1,5, kun vahva 1,5, mutta mä annan heikon 2 tähteä, koska oli tämä nyt kuitenkin katsottava, mutta tämän 1 ja 2 vittu käppi on ihan valtava. No, siis. Niin, siitä ei pääse kyllä yhtään mihinkään, että niin kuin erilainen elokuva tulee mieleen vähän niin kuin Better Tomorrow 3 tai Battle Royale 2. Joo, mä en just, että niinku... Niin, mutta siis, no okei, siis sanotaan mä en ole ihan noin tiikka, mä sanotaan heikko 2,5 tähteä. Se kuitenkin loppu vähän nostaa panoksia siinä ja muutenkin se on niinku sinänsä ihan hyvin tehty elokuva kyllä. Ja mä tykkään siitä, että ne on saanut kaikki samat näyttelijät siihen ja näin, että... Niin Anthony Wongi tekee täysin niinku eri hahmon. Mä en niinku ymmärrä, se olisi voinut olla muuten sama hahmo kuin ekassa, koska ihan siinä... Se ekassa niin kuin se vähän niin kuin katoo vaan. Niin kuin se tippuu sinne jokin moottorin siihen ja se palo, mutta niin kuin, ei se nyt varsinaisesti näytetty, että se niin kuin olisi tullut. Niin ja kun siinä kakkosessa se kuitenkin tulee palaneella naamalla. Niin. En tiedä miksi on näin. Ja tuli mieleen just niin se Untold Story 2. Niin siinäkin on Anthony Wongi. Ihan eri hahmo. Sillä on vaan blondeerattu tukka. No, mutta niin kuin kuitenkin, siis mä luulen, että tämä varmaan tuntuisi paremmalta, jos sen katsoisi, niin kuin, sanotaan, ihan omana filminä puolen vuoden välein. Siis olisi 1,5 vuotta välein, että sä oot kattonut sen ensimmäisen. Sä alat kattoo tätä Executionia. Ehkä silloin se voisi toimia paremmin. Mutta niin kuin, mitäs leffaa me sitten ensi viikolla katsotaan? Niin. No hei, kuules Abassi. Niin. Mulla on sulla semmoinen haaste, että kun niin nythän tulee elokuvateatteriin, tulee taas tämmöinen yksi vitunmoinen mikrosa lämmitetty 80-luvun franchise. Niin jos mennään varmaan mä veikkaan, että sä puhuit Mad Maxeista. Niin, jos mennään jos mennään katsoa kuule niin tämä Furiosa sitten, kun se tulee teatteriin, mutta sitä ennen kerimme katsomaan Road Warriorin, nämä on muoveissa olevia 4K-levyjä. Ensimmäinen Mad Max ja sitten tietysti kaikkien suosikki Mad Max Beyond Thunderdome. Ei se niin paskaa oo. No, katsotaan miltä se tulee. Ja sitten tietysti tämä Fury Road sitten joo. Sen mä oonkin katsonut joskus silloin, mutta kyllä mulla täytyy sanoa, että on... No, viimeis kun tästä on tehty video, niin silloin on katsonut vain. Mutta eiköhän sitä katsota, niin sinä hyvä katsotaan. Se on kyllä hieno. Näkee todella hyvällä kuvalla. Mä oon ihan varma, että näihin on kyllä panostettu sitten laatuun. Että... Semmosta! Hei! Ensi kertaan sitten, hyvät katsojat. Kiitos, että katsoit ja katsotte tätä seuraavaa sitten. Ja me... Käy tilaamassa kanavaa ja laita hei palautetta ihmeessä alle, niin me tiedetään sitten tehdä asioita toisin sitten jatkossa.
Juuri näin. Moro. Moro.